Hyvät mediakasvatusfoorumin osallistujat, tervetuloa minunkin puolestani. Ja todella, niin kuin Lauri Palsa sanoi, niin on ilo nähdä, että teitä on näin paljon täällä. Ja on hienoa, että KAVI ja sen mediakasvatus- ja kuvaohjelmayksikkö järjestää nyt jo kuudennen foorumin. Ja muistan, että mä olin jossakin aikaisemmassakin foorumissa, olisi ollut toinen tai kolmas. Ja se oli myös hyvin laajasti osallistujia keräävä, mutta tuntuu, että tämä viesti ja nämä foorumin suosio on vaan lisääntynyt vuosi vuodelta. Ja se, mikä meillä ministeriön kannalta katsottuna tietenkin tässä foorumissa on erittäin myönteistä, on tämä vuosittaisuus ja se, että tämä foorumi mahdollistaa julkisen, yksityisen ja kolmannen sektorin toimijoiden, tutkijoiden ja asiantuntijoiden verkostoitumisen. Uskon, että teille tulee olemaan hyvin, hyvin mielenkiintoinen päivä edessä. Jokapäiväinen mediaympäristömme on mullistunut viimeisen parin vuoden aikana. Tiedotusvälineiden ja sosiaalisen median eri palveluiden myötä maailman tapahtumat vyöryvät päällemme mukana kulkevien mobiilien päätelaitteiden kautta jatkuvasti 24/7. Perinteisten uutistoimitusten toimittaman uutismateriaalin lisäksi erilaista sisältöä ja tietoa tässä lainausmerkeissä syntyy ihmisten itsensä toimista koko ajan. Ja tämä itse tuotettu sisältö myös löytää välittömästi katsojansa ja kuulijansa, kiitos erilaisten internetissä olevien alustojen. Näiden sosiaalisen median eri foorumien myötä on syntynyt kokonaan uudenlainen kommunikointimaailma, jossa ei välttämättä noudateta enää normaalin mielipiteen vaihdon keskustelun sääntöjä, joko tarkoituksella tai tahattomasti. Samaan aikaan korostetaan sananvapauden kunnioittamista ja erilaisten näkökulmien tasa-arvoista kuuntelemista. On syntynyt tilanne, jossa erilaisia netissä toimivia yhteisöjä, jossa samanmieliset ja samanlaisia arvoja jakavat ihmiset kommunoivat keskenään, luovat erilaisia itseään ruokkivia todellisuuskuplia, syntyy entistä enemmän. Olkoonpa keskustelun sisältö lähes millainen tahansa ja itse asiassa millainen tahansa. Onpa arvioitu, että mitä enemmän nopea reagointi ja tunteisiin perustuva, usein aggressiivinenkin verkkokeskustelu on lisääntynyt, sitä enemmän se on johtanut tieteentekijöiden, taiteilijoiden ja toimittajien itsesensuuriin. Valtiot, poliitikot, yritykset, organisaatiot ja muut yhteiskunnan toimijat taistelevat siitä, mitä kerrotaan ja miten. Informaatio on uusi sodankäynnin väline ja foorumi, ja medialla on siinä keskeinen rooli. Puhutaan kybersodasta, trollauksesta, informaatiovaikuttamisesta, manipuloinnista, vääristä uutisista, totuuden jälkeisestä politiikasta ja vihapuheesta. Asioista, jotka vielä muutama vuosi sitten kuulostivat vieraita ja etäisiltä, mutta jotka nykyään koskettavat meitä jokaista, joka ikinen päivä. Arvoisat kuulijat, digitalisoitunut mediaympäristö on muuttanut ihmisten elämää peruuttamattomasti. Digitaalisuus on luonut kokonaan uudenlaiset vuorovaikutuksen ja itseilmaisun väylät ja muodot. Tämä on omiaan vahvistamaan myös ihmisten ja yhteisöjen välistä vuorovaikutusta, osallisuutta ja yhteisöllisyyttä. Tietysti tämä on positiivinen asia. Mediakasvatuksen ja kriittisen medialukutaidon rooli kasvaa ja korostuu entisestään. Mutta tällä kaikella on myös nämä negatiiviset seurauksensa. Mielestäni kriittinen medialukutaito ja kyky arvioida verkossa ja ylipäätään mediassa käytyä keskustelua tulisi olla jokaisen kansalaisen perustaito, uimataidon tapa. Medialla on keskeinen rooli nykyajan työssä, yhteydenpidossa, oppimisessa, ilmaisun kanavana sekä kansalaisvaikuttamisen keinona. Myös suuri osa kansalaisten palveluista siirtyy verkkoon, joka osaltaan korostaa kykyä toimia ja hyödyntää sähköisiä palveluita ja kommunikaatioväyliä. En malta olla tässä toteamatta sellaista omakohtaista kokemusta, että tämä kaikki on muuttanut myös hyvin paljon meidän virkamiesten toimintaa. Ja voi olla, että oman ikäluokkani edustajana 50-luvulla syntyneenä, niin
niin meillä vähän pohdituttaa ja minua vähän pohdituttaa, että mikä se virkamiehen rooli on, kuinka paljon pitäisi olla juuri näissä medioissa, mistä nyt täällä muun muassa puhutte. Onko se velvollisuus, onko se oikeus? Välillä tuntuu, että se on myös riesa. Ja mitä tarkoittaa ajassa pysyminen ja eri asioiden kehittäminen virkamiesnäkökulmasta? Onko todella velvollisuus olla näissä läsnä aktiivisesti? Nämä ovat sellaisia isoja kysymyksiä myös ihan virkamiesetiikan ja virkamiestyön kannalta. Miten niin kuin optimaalisesti hoitaa omaa virkaansa, mitä se nykypäivänä tarkoittaa, missä pitää olla läsnä, miten, kuinka usein, ihan kuin totta 24/7 myös meidän kaikkien niin kuin omassa työssä. Siitä se aika usein itse asiassa nykyisin vaikuttaa, mutta 24/7 pitäisi olla myös virkaansa hoitamassa. Tämä oli nyt tällainen henkilökohtainen kommentti, mutta että halusin sillä viestiä siitä, että hyvin paljon tämä nykytilanne on vaikuttanut myös meihin virkahenkilöihin. Kuten hyvin tiedätte, opetus- ja kulttuuriministeriö on osaltaan panostanut merkittävästi jo useiden vuosien ajan lasten ja nuorten mediakasvatukseen. Suuri askel otettiin uusien opetussuunnitelman perusteiden käyttöönoton myötä, jotka siis opetushallitus, ei ministeriö, antaa, mutta että meidän ministeriön toimialalla opetushallitus tietenkin toimii. Ja tämä toi monilukutaidon poikkileikkaamana elementtinä eri oppiaineisiin. Olemme myös panostaneet teidän eri organisaatioiden toteuttamien lasten ja nuorten medialukutaitoa edistävien hankkeiden tukemiseen. Kiitos teidän aktiivisen toiminnan. Meillä on nyt olemassa melko laaja ja kattava tarjota erilaista lasten ja nuorten medialukutaitoa edistävää ja mediakasvatusta tukevaa toimintaa ympäri maata. Tästä huolimatta tuntuu siltä, että tekemistä riittää vielä erittäinkin paljon. Oli minusta erittäin hieno aloite Kavilta ja täältä mediakasvatuskuvausyksiköltä se, että he kääntyivät ministeriön puoleen viime keväänä nimenomaan hieman varttuneemman väestön, koulunsa lopettaneiden nuorten ja työikäisten väestön medialukutaitoasiassa. Vaikka elinikäisestä oppimisesta ja aikuisten medialukutaidon tarpeesta puhutaan paljon, lähes kaikki toimenpiteet on tähän asti nimittäin suunnattu lapsille ja nuorille tai heitä ajatellen ammatti- ja kotikasvattajille. On kuitenkin erittäin todennäköistä, että mediataidot tulevat olemaan menestymisen avaintaisia myös lähitulevaisuudessa opiskelun ja työelämässä meille, jotka olemme koulumme jo käyneet, mutta toimimme vielä pitkään ammateissamme ja varsinkin teille näen, että täällä on paljon nuorta väkeä. Ja tätä kokonaisuutta koski Kavina aloite ja mä ainakin henkilökohtaisesti sytyin siihen ihan heti, jos se oli juuri sitä, mitä me muun muassa nyt tarvitsemme. Tämä työelämä, opiskelu ja työelämä elämässä hankittavien medialukutaitojen tarve käy myös ilmi hyvin tänään Kavin julkaisemasta opettajaopiskelijoihin kohdentuneesta selvityksestä, jonka mukaan hekin kaipaavat opintoihinsa lisää opetusta, informaation haku- ja lukutaidoista, opetusta mediaa koskevasta kriittisestä ja tutkivasta asenteesta sekä opetusta turvallisesta median käytöstä ja mediakulttuurin riskeistä. Aika tarpeellinen muistutus meille. En ole lukenut tätä tutkimusta, mutta jos tämä oli tulos, niin aika merkittävä tulos, koska se kertoo siitä, miten opettajaopiskelijat, jotka sitten tulevaisuudessa tuhansia ja koko meidän niin kuin ikäluokkiamme tulevat kohtaamaan, niin miten he kokevat nykyisen osaamisensa näissä kysymyksissä.
Kansalaisten asianmukainen medialukutaito tukee digitalisaation menestyksellisyyttä, sillä taito ja ymmärrys toimia digitaalisissa ympäristöissä ja kulttuureissa edellyttävät medialukutaitoa. Ehdottaisinkin, että voisimme yhdessä ryhtyä pohtimaan sitä, miten lapsiin ja nuoriin kohdentuvia hyväksi havaittuja toimintoja ja toimenpiteitä voitaisiin mahdollisesti kohdentaa jatkossa myös iältään hieman vanhempiin kohderyhmiin. Näillä sanoilla avaan tämän kuudennen mediakasvatusfoorumin. Mielenkiintoista foorumipäivää. Kiitos.